Ja meillä löytyy, sanotaan kaikille jotain, niin kuin esimerkiksi tämäkin laite, mihin me nyt nojaan, niin tämä on tämmöinen jo 70-80-luvulla suunniteltu SR400, että tämä on vaan vähän päivitetty, että tämä toimii myös nykypäivänä. Kerropa siitä vähän. No tämä on tosiaan niin SR400, tämä on ilmajäähdytteinen 400 kuutioinen yksisylinterinen moottoripyörä, mikä pitää potkaista käyntiin. Tässä ei ole sähköstarttia lainkaan. Näytäisi, miten se tapahtuu. Joo, eli täällä on käynnistyspoljin. Ja niin kuin vanhaa aikaa konsanaan, niin sun pitää ensin, täällä on puolipuristin täällä vasemmassa kahvassa, niin sun pitää täältä niin sanotusti puolipuristimella hakea oikea kohta. Ja kun oot oikean kohdan löytänyt, niin pääset puolipuristeesta irti ja potkaset, ja sitten se pitäisi lähteä käyntiin. Nythän meillä ei ole virta-avainta, niin se ei onnistu. Mutta tää on niinku todella old school meininki. No itse asiassa millä tää nyt ero on, niin tässä on polttoaineen suihkutus, että tää täyttää nykyajan määräykset. Eli tässä on ruiskurunko, eli silloin saadaan niinku tarkempi polttoaineen palaminen, ja sitten tässä pakoputkessa itsessään sisällä niin on katalysaattori. Ja tässä niin kuin huomaa tuon lambda-anturi niin kuin autoissa tai muissa konsanaan. Eli tässä on ihan nykyaikaista moottoriohjaustekniikkaa, mutta kaikki runko ja itse perusmoottori on niin kuin silloin aikoinaan 30 vuotta sitten. Mites ajo-ominaisuudet? No ne on yhtä hyvät kuin silloin, kun havaittiin, kun tämä tehtiin 30 vuotta sitten. Niin ne on ihan yhtä hyvät.